Siellä on sitten ne, jotka kaikumaan sitä yhteydenvedon, loppuyhteydenvedon aikaa. Sanokaa, jos ääni ei kuulu, niin mä pistän siitä mikrofonia, mutta kuuluu hyvä. Ja työskentelen tosiaan Turun ammattikorkeakoulussa opettajana, joten tottunut kuuluvasti auditorioissa puhumaan. Nimi Reetta Raitoharju ja tietotekniikan koulutusohjelmassa opetan siellä lähinnä tätä hyvinvointiteknologiaa, eli miten meidän tietotekniikka-insinöörien osaamista saisi paremmin suunnattua ja hyödynnettyä myös täällä terveys- ja hyvinvointialalla. Ja näissä erilaisissa hyvinvointi- ja terveysteknologiaprojekteissa toiminut oikeastaan koko ammatti-ikäni. Ja nyt puhun tuon e-medicin näkökulmasta ja tästä teknologiaprojektien tai yleensäkin nyt projektien ja hankkeiden jatkuvuuden suunnittelun näkökulmasta. Eli mitä täällä tänäänkin on tullut tässä puheenjohtajan avauksessa ja eri esityksissä ja mitä julkaisuakin tosiaan niin hieman vilkaisemaan, niin tällaisia diabeteksen omahoidonkin projekteja, hankkeita on laajasti ollut, pieniä ja isoja. Lisäksi on lupaava hyvää yritystoimintaa alalla. Ja mitä täälläkin kommenteissa on kuullut, niin ammattilaisiltakin tulee positiivista kommenttia siitä, että nämähän olisi hyviä ja mielellään tällaisia tulisi. Joten tämä vähän tässä Matistiikinkin puheenvuorossa tulikin tätä problematiikkaa esille jo, että miten näitä sitten saisi jatkumaan, että jos kaikki on sitä mieltä, että on hyviä ratkaisuja, on paljon aktiviteetteja tällä alalla, kaikkien mielestä on niin kuin asiat hyvin, niin miten näihin tämmöisiin ongelmakohtiin, eli siihen kun hankkeet, oli ne sitten tutkimusorganisaation tai yrityksen tai järjestöjen tai näiden ammatinharjoittajien hankkeita, niin mitä siihen kun ne loppuu, niin miten näitä asioita saataisiin jatkumaan. Ja yritän nyt pistää aikatauluakin vähän kiinni. Otin tämän huomioon, kun katsoin, että on viimeinen puhuja, että joskus sit saattaa aikataulut hieman elää. Mutta tämmöistä, ei nyt pelkästään ongelmakenttää, mutta tätä käsitteistöä, mitä näissä asioissa pitäisi ottaa huomioon ja harkita. Jos ajatellaan nyt vaikka käsitettä hyvät käytännöt, mitä usein hankkeissa pistetään niin kuin tavoitteiksi, että etsitään ja levitetään hyviä käytäntöjä, niin miten näitä hyviä käytäntöjä sitten esimerkiksi määritellään? Jos nyt vaikka ajattelee, että jos sulla on organisaatiossa huono käytäntö meneillään ja sulle esitellään hyvä käytäntö, niin silloinhan se tietenkin olisi hyvä siirtyä siihen, mutta jos sulla on erinomainen käytäntö jo tavallaan käytössä, niin kenen mielestä nämä on hyviä käytäntöjä ja kuka sen määrittelee ja miten se ongelma, että nämä on aika paikallisia, otetaan huomioon. Vaikka nyt e-medicin puitteissa ei virallisia tutkimustuloksia, mutta mitä nyt vaikka oli tapaamisia, niin 2 eri organisaatiossa sama järjestelmä, omahoitojärjestelmä ja siitä raportti, miten nyt vaikka diabeteshoitaja tai lääkäri voi katsoa mittaustuloksia. Toinen henkilö piti täysin käyttökelvottomana, ei mitään hyötyä. Toinen piti erittäin hyvää ja tästä saanut tämän näkymän ja tiedon, mitä tähän tarvitaan. Eli tämä nyt semmoisena ensimmäisenä ongelmana siihen, eli miten näitä, ja toisaalta kun sä teet hankkeita, siellä jo lukee, että etsimme hyviä käytäntöjä, mitä jos niitä ei löydykään, mitä sä sitten, sä tavallaan täytä rahoittajan vaatimuksia, jos sä et levitä hyviä käytäntöjä, että sun pitää olettaa oikeastaan, että mitä sä teet siinä hankkeessa on jo niitä hyviä käytäntöjä, koska näin on lähtökohtaisesti luvattu. No, vaikka nyt tämmöisiä hyviä käytäntöjä löytyisikin, niin sitten tulee hankaluudeksi tämä siirtäminen
ja tämä levittäminen. Useinhan se katsotaan tapahtuvaksi, että on seminaareja ja tiedotetaan tutkimustuloksista ja on erilaisia sidosryhmien tapaamisia ja muita, mutta sen kun ulkopuolella se rahoitus ja resurssit, että miten tällaisia toimintatapoja ja hyviä käytäntöjä sitten levitetään. Saati se, että miten organisaatiot, jotka ei juuri siinä hankkeessa ole toiminnassa, niin miten heillä on sitten taas resursseja kiertää erilaisia tapahtumia tai muita sitten näitä kuulemassa. Toki näihinkin nyt on rakennettu erilaisia ratkaisuja, sivustoja, vaikka tämmöisiä tapauspankkeja ja muita, mistä hankkeisiin voi tutustua ja näihin hyvin käytänteisiinkin, eli mitä on kerätty, mutta siis se pitäisi myös sit aina ottaa näissä hankkeissa huomioon. No sitten levittämisen jälkeen myös sit se juurruttaminen, eli kun laajasti olisi nyt hyviä käytänteitä ja niitä olisi saatu tietoa muihinkin organisaatioihin, niin sitten miten siellä organisaatiossa nämä sit otetaan osaksi sitä toimintaa, jokapäiväistä toimintaa ja jokseenkin niin kuin pysyvällä tasolla. Ongelmia varsinkin nyt tässäkään kuviossa en ole niinkään siihen tekniikkapuoleen ottanut kantaa, mutta yleensä terveydenhuollossa näiden hankkeiden tulosten juurruttamisessa päätöksenteko tapahtuu usein tasolla, joka ei toimi näissä hankkeissa välttämättä. Aika hajanaisesti tämä tuli monessa puheenvuorossa esille myös, eli vaikka nyt diabeteksen hoito ei tapahdu yhdessä organisaatiossa, saati henkilöiden niin kuin, keskuudessa. Eli tässä on niin monta tahoa myös mukana, eli jonkun tämmöisen käytänteen juurruttaminen, jos se koskee näitä eri organisaatioita ja yksiköitä, niin pitäisi tapahtua silloin näissä kaikissa. Juurruttamisesta myös voidaan puhua eri tasolla, että juurrutetaan joku tähän omaan yksikköön, omaan organisaatioon alueellisesti tai sitten jopa valtakunnallisesti. Nyt varsinkin eilisessä Terveystalon oikein hyvässä tapahtumassa ja tänäänkin on tätä aika paljon tullut ilmi tästä valtakunnallisen tason merkityksestä sille, että saataisiin tämmöisiä niin kuin mekanismeja, että tämmöisten uusien käytänteiden käyttöönotto olisi niin kuin helpompaa, ja toki se rooli siinä onkin iso. Tässä esityksessä, mitä mä tuossa eMedic-hankkeessa tein, niin puhuttiin jatkuvuudesta, eli siitä, miten sen projektin puitteissa kehitetty toiminta tai se projektin toiminta saataisiin sitten ainakin näissä organisaatioissa, missä toimittiin, niin jatkumaan. Lyhyesti, mitä me sitten eMedicissä viime vuoden tätä olin mukana suunnittelemassa tätä jatkuvuutta siihen. Kirjallisuuden kautta lähdettiin kartoittamaan, että mitä siellä on niin kuin suositeltu, millaista tutkimusta on tehty, miten näitä tämmöistä jatkuvuutta hankkeiden tuloksissa voitaisiin parantaa. Ja siitä johdettiin tämmöinen 6-portainen malli. Ensimmäisenä sidosryhmäanalyysi, eli tarkoituksena oli suorittaa aika tämmöinen aluksi laajakin, ketkä kaikki tahot on yhteydessä, liittyy tähän. Meillä nyt näihin, mitä Ursula tässä äsken esitteli, näitä pilotteja. Ja sitten niitä arvioitiin, millainen merkitys tällä tietyllä sidosryhmällä tai henkilöllä ja millainen niin päätöksentekomahdollisuus on. Eli saatiin sellainen käsitys, että kenelle meidän pitäisi tätä meidän viestiä laittaa eteenpäin, jotta näitä tuloksia saataisiin sitten jatkumaan tai siis tätä toimintaa. Toisena vaiheena tutkimus ja analyysi, eli olemassa olevaa tutkimusta on hyvin paljon sekä etäkonsultaatiosta, itsehoidosta ihan diabeteksenkin kohdalla kansallisesti ja kansainvälisesti. Eli yhteenvetoa niitä tuloksista, mitä on jo löydetty. Tässä vaiheessa toki, mikäli tälle jatkuvuussuunnittelullekin enemmän olisi ollut aikaa, niin, ja se olisi aloitettu aikaisempaa, niin
myös nämä tulokset, mitä itse tässä hankkeessa saatiin, olisi ollut hyvä olla tässä, koska tämän vaiheen tarkoituksena on kerätä niille päätöksentekijöille ja muille sidosryhmille sitä tietoa päätöksenteon tueksi, eli miksi tätä kannattaa sitten jatkaa. Liiketoimintamalli. Tässä aikaisemmassa puheenvuorossa tulikin tästä ansaintalogiikasta maininta, eli myös pitäisi miettiä, kenelle se luo arvoa, mitä resursseja tämä palvelutoiminta vaatii, mitä se maksaa, mistä ne tulot tulee tai kuinka paljon se sitten tulee tuottamaan tai säästämään. Mutta kuitenkin, että jotta se voi jatkua ilman sitä ulkoista rahoitusta, kun hanke päättyy, niin millainen malli siellä on takana. Sitten myös riskianalyysiä, mikä voi mennä pieleen ja miten sitä estetään. Ja sen jälkeen oli tällaisia sidosryhmien testikeskusteluja, eli keskusteltiin näiden pilottiryhmien kanssa siitä, että miten tästä nyt jatketaan ja millaisia tuloksia ollaan nyt tähän asti saatu ja tämmöisiä, ja että mitä tukea he mahdollisesti sitten vielä hankkeen käynnissäolo aikana tarvitsisivat, jotta tätä toimintaa pystyisi sitten jatkamaan, kun hanke päättyy. Ja toisaalta, että mikä heidän semmoinen siinä vaiheessa oli tunnelmat, että halutaanko tätä toimintaa sitten jatkaa. Vaihe 6 on tuossa käyttöönotto. Se on nyt siis sellainen vaihe, mikä oli tässä, kun hanke päättyy sen jälkeen. Eli se on sitten jo näiden pilottiorganisaatioiden vastuulla järjestää. No, millaisia yleisiä terveisiä halukkuutta siihen jatkamiseen viime vuoden lopulla vielä oli? Täällä voi korjata, jos tietää, että jossain kohteessa on mieli muuttunut tai muuta, mutta täällä oli eri maiden tasolla nyt, esimerkiksi Latviassa voisi sanoa, että paikallisen tason jatkuvuus siinä sairaalassa, jossa he tätä pilottia olivat suorittaneet, niin he olivat siellä sitten tämän jatkamista selvittäneet ja halusivat sitä siellä jatkaa. Virossa oli alusta asti puheena tästä yrittäjien saamaan korvattavaa palvelua ihan valtakunnallisella tasolla. Eli siellä sitä jatkuvuutta ajateltiin alusta asti niin, että tätä voisi ihan valtakunnallisesti tämän tyyppistä toimintaa sitten jatkaa. Suomessa tätä etäkonsultaatiota, siihen oli halukkuutta jatkaa. Forssassa myös tätä itsemonitorointia tarkoitus sitten vielä hankkeen päätyttyä jatkaa. Ja Ruotsissa, jossa oli hieman erilainen tämä pilotti, niin haluttiin myös monistaa tätä toimintaa eri aloille, ei pelkästään sitä, niin kuin, missä se oli pilotoitu. Eli kaiken kaikkiaan ainakin tarkoitukset oli hyviä, tai että tässä löydettiin sellaista toimintaa, mitä organisaatiot sitten halusivat jatkaa myös hankkeen päättymisen jälkeen. Mitä me siellä keskusteltiin, tai mistä eniten ehkä sellaista kysymyksiä ja tämmöistä vähän epävarmuutta näissä organisaatioissa nousi, niin oli tämä yhteistyö. Tämä operaattoritermi oli tosi hyvä tähän, että sitä itse, jos hankkeessa sinänsä mietitty, mutta jos vaikka mietitään sitä etäkonsultaatiota, johon osallistuu erikoissairaanhoito, perusterveydenhuolto ja sitten tässä oli tätä kotisairaanhoitoa sitten yhtenä mukana, niin se oli vähän, että kuka sitä sitten lähtee vetämään. Ja keskusteltiin tämmöisiä, että kuka nyt sitten kutsuu ensimmäisen kerran tämän teidän porukan yhteen. Ja että tässä oli selkeästi tämmöinen ongelma, että kenelle se pallo sitten jää, kun hanke päättyy. Hankkeessa on ollut hyvin aktiivisia ihmisiä ja esimerkiksi tämä
yksi kirurgi täältä sitten sanoi, että hän voi sitä sitten kutsua, mutta että sekin on tietenkin ei nyt ehkä ihan tarkoituksenmukaista, että on kirurgi, joka lähtee niin kuin järjestämään tapaamisia ja miettimään konsultaatioiden hinnoittelua ja teknologiaa ja yhteisiä käytäntöjä siihen. Laitteiden hankinta mietitytti myös juuri se, että miten niin kuin se koordinoidaan, että kaikille nyt sitten tulee nämä samat laitteet ja kuitenkin kilpailutuslainsäädännön ja hankintaprosessien puitteissa täytyy toimia. Tietojen yhdistäminen potilastietoon, niin se täällä on monta kertaa tullut esiin, eli se oli myös sellainen, mikä sieltä paljon niin kuin mietitytti sitä jatkuvuutta. Et selkeästi on vähän sellaista kahta koulukuntaa törmäs, eli toiset pitää tämmöisiä erillisiä, jotka eivät ole yhteydessä potilastietojen niin kuin pääjärjestelmään, niin vähän sellaisina ylimääräisinä, ja jotta ne olisivat tämmöisiä niin kuin oikeaa toimintaa, niin sen pitäisi olla potilastietojärjestelmässä. Ja toiset taas puhuvat siellä, että niin kuin, kunnes, että tämä on niin kuin tulevaisuutta, mutta kunnes meillä on nyt sit jotain tämmöisiä järjestelmiä, niin sitten mennään sitten tällaisilla erillisillä. Joo. No, pohdintaa keskustelua. Mä ajattelen, että tähän jatkuvuusasioihin on ihan hyvä päättää ja miettiä, että vaikka tuossa raportissakin, minkä tuossa vähän silmäili, niin ehdotettiin, että entistä laajempia ja tämmöisiä niin kuin hyvää teknologiaa hyödyntäviä hankkeita pitäisi kehittää, jotta niin kuin tätä toimintaa saataisiin eteenpäin, niin myös olisi mun mielestä mielenkiintoista kuulla mielipiteitä nimenomaan näiden hankkeiden vähän niin kuin roolista, että jos kuitenkin perusjärjestelmä tai lainsäädäntö ei ehkä vastaa nyt tämän hetken tarpeisiin, niin mikä meidän kannattaa tehdä hanketasolla, jotta se olisi edes jotenkin niin kuin hyödyllistä ja jotta pysyttäisiin tässä niin kuin kehityksen linjassa mukana. Eli nyt mielellään kysymyksiä ja kommentointeja, omia tämmöisiä havainnointeja kuulen kyllä, jos on hanketoimintaan liittyen. Kiitos. Kiitos. Eli vielä nyt on mahdollisuus esittää kysymyksiä Heinikille. Miltä nämä kuulostaa? Mä en tiedä, kuinka paljon täällä on hankkeihmisiä paikalla, jos näiden hankkeiden kanssa työskentelee, mutta jos tosiaan tulee mieleen. Mulla itse ainakin tuli sen, että hankkeet on, että me ollaan Hitrassa, tämähän on meidän hyvinkin niin ajankohtaisesti, me tehdään myös näitä kokeiluhankkeita. Ja tosiaan se, että me ollaan myös miettinyt, että on erityyppisiä. Ja voi olla joku semmoinen, että me halutaan kokeilla jotakin, miten ihmiset ovat käyttäytymistä. Ja sitten tuloksena, että ei ole tarkoitus, että sitten tulisi uusi toimintamalli. Sitten on taas erikseen semmoisia, joilla haetaan mennään suoraan, että haetaan uutta toimintamallia. Et varmaan se on ihan järkevää näitä hankkeita vähän niin kuin eritellä, että mitä se ulkoiset tavoitetasolla on. Terve vaan. Mun nimi on Petteri Menetöky. Mä oon ensi kertaa tällaisessa diabetesseminaarissa, koska vaikka mun alaahan tuntuu teknologiateollisuuden raskaasta metallista ja itse hankkeita vetäneenä ja suunnitelleena ja muotoilutaustaisena, niin tuntuu, että te asetatte aika korkeita tavoitteita näille hankkeille, että suunnitellaan ja sitten pitäisi olla valmista. Ja en nyt tunne näiden hankkeiden kokoa, mutta minusta tässä on kysymyksessä ihan tämmöinen selvä prototyyppi, jota testataan ja sitten muutetaan. Eikä kerralla tarvitse osua niin kuin oikeeseen. Ja tavallaan, en tiedä onko tässä mitään apua, mutta mä kyllä kannustaisin siihen, että testataan paljon ja ehkä pienemmässä mittakaavassa. Ja sitten jaetaan sitä tietoa niin kuin niiden eri toimijoiden kesken. Meillä ei ole hankkeen budjettia. Projektipäällikkö voi sieltä ottaa tarkat 2,3 miljoonaa euroa. 2,3 miljoonaa euroa. 10 osuudessa.
Joo, vieläkö tulee kysymyksiä? Jos ei tämän enempää kysymyksiä, niin voisi alkaa lopettelemaan tässä. Ja tosiaan kiitoksia Emelikille kovasti. Tämä on just sellaista työtä, mikä vie eteenpäin. Niin kuin tästä todettiin, että minusta oli hyvä tämä viimeinen puheenvuoro, että nämä pienet pilotit on tärkeitä, että kokeillaan. Se on se ainoa tie, että me tehdään, me viedään asioita eteenpäin. Me vaan ihmetellään ja suunnitellaan, niin ei päästä sinne eteenpäin. Mä haluan ollut aikaisemmin kiittää Emelikkiä, että hyvää työtä. Ja tosiaan niin tähän lopuksi vielä, niin toivottavasti nyt tässä on tämä päivä antanut kokonaiskuva siitä, mikä tämä omahoito on, minkälaisia asioita tässä käsitellään. Ja toivottavasti tässä loppupuolella, kun puhutaan paljon näistä haasteista, niin tulisi sellaista mielikuvaa tai pelkkää niin problematiikkaa. Että kyllä tässä on niin paljon mahdollisuuksia, että me mennään aina siinä, että nimenomaan potilastieto, eli niin, potilastiedot saadaan sairaustiedoksi, ja sitten itse kerätään hyvinvointitiedot, ja sitten vielä kun tulee tämä biopankki, geenitieto, niin niiden päälle ja niitä analysoimalla, niin saa ihan uudenlaisia palveluja, se antaa meille uudet mahdollisuudet. Me nähdään, että se on se iso juttu meidän tulevaisuudessa, että siihen kannattaa panostaa. Ja sitten toinen omahoidossa on se, että saadaan sen painopiste sieltä sairauksien hoidosta sinne ennaltaehkäisevyyden puolelle. Sehän on hirveän tärkeä asia. Ja monethan sen takia näitä pilot ei tehdä paljon, koska moni ymmärtää sen tärkeyden. Et siinä mielessä mä uskon, että vaikka paljon tuntuu, että tehdään päällekkäisiä pilotteja, niin se on se tapa, että päästään eteenpäin. Tosiaan sitten oli tämä kysymys vielä, että tosiaan miten nyt sitten saataisiin näitä sinne terveydenhuoltoon sitten jalkautettua omahoitoa, niin minusta tästä tuli paljon hyvin pointteja, mitä tosiaan tässä edellisessä esityksessä käytiin jo läpi. Ja just tämä operaattorimalli, mä olen ihan havaittu sen ihan tässä viime aikoina kanssa, että itse asiassa se juttu, että se löytäisi operaattori, niin se auttaisi niin diabeteissa kuin muidenkin näiden omahoitoratkaisujen osalta. Eli sehän on myös tarjoaa uusia mahdollisuuksia joillekin toimijoille. Ja sitten tosiaan tämä, kuka omistaa sen terveyskannan. Onko se rekisterin pitäjä vai onko se kansalainen itse? Ja me ollaan kovasti sitkassa niin, että se on kansalainen itse, joka sen datan omistaa. Silloin se mahdollistaisi kaikki tämmöiset sensotrendit, kaltaiset uudet palveluiden käyttämiset ja muut, ihan muudella tavalla. Mutta näitä juttuja me tehdään sitten, jos meillä on vielä tämä vuosi aikaa ja yritetään just näiden meidän pilottien, virtuaaliklinikan ja näiden avulla etsiä niin ratkaisuja ja saada sitä asiaa eteenpäin. Ja meidän sivulla sitra.fi se on omahoito ja sitten on perimä ja terveys ja Aureakin tähän siihen liittyen me tehdään myös pilotteja, niin seuratkaa sieltä ja mielellään otetaan ideoita, kommentteja vastaan. Tosiaan se nettisivujen kautta ei voi ottaa yhteyttä sitten Sitraan ihan mielellään. Mutta tosiaan niin mun puolesta tämä olisi varmaan sitten hyvä päättää tähän ja meillä on lounas, me voidaan jatkaa keskustelua siellä. Kiitoksia kaikille.